Tässä on Mikko. Hän on 36-vuotias uuden polven huoltomiesuros. Ja tämä taasen on Toivo, 55 vuoden ikäinen vanhan liiton huoltomiesuros. Toivo aloittaa aamun kotipesällään keräämällä tietoa päivän saalisretkestä. Hän on 26-vuotias vaaleaturkkinen Elina. Elina on asemassaan lauman johtavana naaraana tottunut saamaan vaivatonta ja ripeää palvelua. Huoltomiesuros Mikko saapuu jo metsästysmaille. Valppaana yksilönä hän havaitsee huoltotarpeen. Mikon suorittaessa asemaansa liittyviä tehtäviä lähtee Toivo-uros viimein metsästämään voita leipänsä päälle. Joskus tämä onnistuu ripeämmin, joskus hieman hitaammin. Fatman Frame on älykäs ja mobiili kiinteistöhuollon toiminnanohjausjärjestelmä. Kiinteistön huoltoon liittyvä tieto liikkuu sen avulla reaaliaikaisesti ja liiketoiminta tehostuu. Pian tämän päivän jälkeen Toivokin tutustui Fatman Frameen. Huoltomieselämä on sen jälkeen ollut helpompaa.